Yay! Yes! Please, mun aime on tässä kaikesta kiinni, mä sain ne molemmat. Mä sain ne vinkulan molemmat, joten ne tulee koko ajan vaan lisää fittiin. Mulla vähän auttaa. Oh, sain! Mä vaan pamppasin sen. Mulla on, mä oon niin kodin. Jumpi mä vaan fightata. Tai vinkulan tässä skidei. Ja pustetaan. Sain. Oh! Jäi! Banaari. Yksi knokki. Yes! Finasin. Jäi! Tähän tulee toinen duo.